Matkahan ei tietysti ole kuin puoli kilometriä, että... Ei tää oo tarvinnut vedäkään. Se on hieno ollut vappuajelu ja aina. On varma. Toi on hieno auto. Vähän kylmä kyllä. On se hieno. Se on vaan oma operaatio käy. On varmaan jo, kun se on vanha vehje. Niin... Käänpä sitten tuosta sivusta. Juu, se on ajatus. Ei tarvitse pestä. Juu, ei. Niin silloin se on. Siinä on vasen reuna, niin pitäisi mahtua suoraan sisälle. Joo. Ja nyt kun meillä ei ole paljon bensaa siellä, niin Antti ajaa sisälle vaan. Lupas, joo. Joo, mitään hätää. Kyllä se mitään. Seuraavalla kerralla. Nämä vanhat autot on siitä hienoa, kun ne lähtee käymään. Ei käy. Aja suoraan ulos vaan sitten. Jos on kaikki vaan valmista, niin... Tää vähän lämmittää. Viemään, niin mä ajan niin mä laitan kastaan tämän. Joo, niin. Tosiaan se on tunnin on voimassa se lippu, eli pääsee saman tien sisälle, ulos. Eikä tää elämä siitä rahasta. Ei, tietysti. Ja vaan pitää päästä 13 tunnin sisällä kotiin. Muuten pitää ihan nukkumaan tonne välille. Niin. Onko sulla digipiirturi? Ei oo digiin. No siitä kun heittelet. Mä teen toisen kiekon. Niin, heität sen vaan ulos se edellisen. Tämä on ollut viikon. Mä 2 viikkoa sitten. Oltiin tuossa, täällä oli semmonen Gasthaus-messu. Oltiin myymässä siellä. Tytöllä on näitä ravintolakontteja, niitä me rakennetaan lisää. Niin. Siellä oltiin Tuomiokestolla. Mä sitten lähdössä myöhään sille. Piti ruveta erikoisoloja rakentamaan tähän. Niin. Tästä yli melko. Mietitään, että on käynnissä. Joo, tai se pitää tietää, sitä ei. Meidän täältä pitää vähän. Hyvä! Suoraan. Aja saman tien sisälle se. Hän rupee korjaamaan noin tavarat pois sillä välillä. Eli ei muuta kuin peräs vaan. Ei, mä kävelen. Mä kuvaan sua, kato.
Uskallatko sammuttaa siihen? Uskallatko sammuttaa siihen? Vai ajetaanko suoraan perille? Mä vedän kiinni vaan. En karvasta. Siinä tossa on nappi. Noin. Tää hieno peli oli perhana se. Vielä rättejä ja tämmöisiä kiillotuselennettä on ihan kaikkia. Otetaan tää kattominen vielä. Joo. Otetaan mikä se tämän paikka. Tähän me jäädään johonkin. Tähän tulee kaveri näyttämään paikkaa sitten. Tähän johonkin pysäytetään. Älä mene pitkälle vaan. Katsotaan mihin se tulee. Me näytetään ne paikat. Otetaan tässä näin. Kerta kaikkiaan. Käy hieno. Ui saakka. Mä yritän tehdä semmosen tempun, että mä kuvaan tätä ja mä pistän tän tietokoneelle. Ja jos pystys näyttämään tarvittaessa. Eli jos on semmonen pienen pätkän, niin ne vois näyttää. Sä nostat pystyyn sen kuomun siitä, niinkö?